Matias Gestranius, tuomitsit äsken FC Honka, FC Lahti ottelun ja ottelun ensimmäisellä puolella sattui erikoinen tapaus. Kerrotko vähän paloteiden katsojille siitä? No joo, rangaspotkuvihelyksen yhteydessä niin Hongan pelaaja loukkaantui ja hänet huolettiin samalla sitten itse en kuullut, mutta Hongan pelaajat reagoivat todella voimakkaasti ja Hongan penkki myös. Että siinä olisi tullut jonkin sortista rasistista huutoa sille pelaajalle, joka sitten samalla huolettiin myös. Joo. Sä keskeytyt otteluun siinä. Kerro vähän sitä protokollasta, mikä teillä on tämmöisten tapausten varalta. No joo, kun tämä ensimmäinen kerta tapahtuu, niin nimenomaan näin keskeytä ottelu, pysytään edelleen kentällä. Mutta sitten noin kuulutetaan semmoinen tietty teksti, mitä ne on liitolta saanut, mistä periaatteessa tuomitaan rasismia. Ja onneksi se jäi sitten siihen tänään, että sit seuraava askel, jos tämä olisi vielä jatkunut, niin olisi vienyt joukkueet pois kentältä, oltu muutama minuutti pois kentältä ja peli olisi ollut keskeytettynä ja sitten olisi kuulutettu taas. Ja sitten jos ei sekään vielä olisi riittänyt, niin sitten peli olisi keskeytetty kokonaan ja ei oltaisi pelattu enää, mutta onneksi näin pitkälle ei jouduttu menemään, että se ensimmäinen kuulutus näköjään riitti ja erinomaista, että näin oli. Joo. Onko nämä yleistynyt Veikkausliigassa vai näitä tuntuu nousevan tämän tästä vähän esille, vai onko se siitä, että näihin kiinnitetään nyt tarkempaa huomiota? Mä luulen, että se on nimenomaan niin, että niihin kiinnitetään tarkempaa huomiota ja erittäin hyvä näin. Kyllähän kaiken maailman huuto on ennenkin ollut, mutta sitten ollaan ehkä painettu villasella ja todettu vaan, että annetaan pojat olla poikia ja näin poispäin. Nyt näistä puhutaan, nyt näistä nostetaan esiin ja sillä tavalla me toivottavasti saadaan ne myös sitten jossain vaiheessa pois ensin jalkapallokentältä ja sitten jossain vaiheessa ehkä jopa koko yhteiskunnasta. Kiitos Matias näistä sanoista. Kiitos.